Morjesta vaan kaikille päivän videoon. Tässä videossa mä pelaan Ranked Reloadia ja tilaa kanava ja tykkää videosta, jos sä katsot tätä. Sä et tykännyt. No ihan sama, mutta kuitenkin. Joo, eiköhän mennä vaan videon pariin. Se ollaan itse videon parissa. Mennään vähän tämmöiseen piiloisempaan spottiin, kun tuntuu, että tuolla isoimmissa spotissa ne kuolee heti tähän alkuun. Jos otis tässä vähän parempaa loottia, niin saa. Yes! Yes! 2 friikiä. Okei, mun ländi oli ihan hullu. Tää full OP tää ei. Jes, noin. Täydellinen ajatus. Tällä. Noniin, nyt on muuten hyvältä. Noniin. Mä oon valmis. Okei. Igor. Ei vitsi. Mä pelaa. Mä en oo menossa riskeeraa kyllä mua. Elämä mä haluan se on hyvä matsi tästä. Okei mä saan sitten. No nyt pitää mennä kun sulla ovi. Hyvä siinä toinen käy. Mä en saa tätä. Omadis. Okei nyt. Joo, mä en mene riskeeraa enää kertaa. Äsken mä menisin Kräkki. Okei. Jes! Okei mä saan tapaa tosta kohta. Se kuolee stormeen. Sainko jo? En saanut. Hetkinen. Eihän se kuollut. Teekö sä neidaria tuolla? Kaksi. Nice. Nice damage. Okei. Oh no. Okei, pakko vetää meitä. Mä muuten kuolesta olemaan. Yes! Mä pöllin kyllä näyttää oikeesti. Siis mä oon ryöstäjä oikeastaan. Mä olen niin, siis mä ryöstin noin kirjaimellisesti noin killit. Tai oikeastaan mä en ryöstänyt vaan mun tulee riistettyä ja hengen heti perään. Strikeri on kyllä ihan crazy. Alueella voisit vetää yhden meidarin, niin se tehdään. Okei. 3 tappoa ihan hyvä. Varsinkin kun en oo kuollut kertaakaan. Kannattaa pelata vähän safe, niin pääsee tuohon championin lähemmäs. Ja sitten sai siinä lopussa ne ylimääräiset HP:t vielä. Mä en vaan luuttaa oikeastaan, en mä selviä tänne. Oho, paljon joo, oli vörtti luuttaa, oli vörtti.
näköjään ihan vörttiluuttaa näissä. Okei, pakko. Sori, mutta mun on pakko ottaa tää peli. Sori, mä en nyt pelaa Strikerin, mä otan tää. Tää on niin crazy. Oh no. Se oli muuten noin lovi. Hei! Vitun! Yes. Kato. Mitä vitsiä? Tähän äijä kuoli näin luuteen. Okei. Friikilli mulle. Se oli vaan friikilli. Vois katsoa, olisiko tässä parrelle, niin ei tarvittis käyttää nyt. Ikinä. Okei. Siis. Toivottavasti nyt ei tapaa mitään skillisua juttu. Ihan varmuuden vuoksi varmaan kannattaa vetää vähän. Lara Crofti kyllä oli ja sillä kävi huonosti. Sillä kävi todella huonosti, kun se menetti tän loadoutin. Ei tossa on siinä vaan yksi. Niin liian. Okei, täällä mä muuvaan vähän kesken. Ei jaksa muuten mennä nyt yhtä äijää tonne hakkaan, kun antaa sen kerran lootit, niin sit sitä vähän enemmän vastustaa paremman videon. Ei vitsi. Mä en uskalla näistä peleistä vastaan, mut se tietää, jos löytää jotain vähän jonkun tyyliä Mythic Havocia. Sitten mä saan siltä sen. Okei. Purffit. Äkkinäksä mun päällä. Oi! Oh no. Yes. Sillä on muuten lekespasi. Äkkiä. Tää on muuten melkein meidän. Tää on tää. Oi! Miten? What? Mut miten? 35 HP meni oksaa. Oi no, ihan hyvä matte. Sanoisin, että... Joo. No, kuitenkin. Joo. Moro. Mut miten? 35 HP meni oksaa. Oi no, ihan hyvä matte. Sanoisin, että... Joo. No, kuitenkin. Joo. Moro.